Täällähän on väkeä. Niin on. Kauanko olet odottanut? Ehkä 2 tuntia. 2 tuntia? Ihmiset ovat tässä maassa tosiaan ihan hulluina golfiin. Pitää paikkansa. Siinä ei ole mitään määrää. Kursseillekin on aivan mahdotonta päästä. Miten niin? Ensinnäkin ne on hirvittävän kalliita ja sitten aina täyteen puukattuja. Sekä johtuu sitä golflaista. Suuryhtiöt ovat varanneet itselleen kaikki kurssit. Ja kalliimmaista päästä tietysti. Mikä kummallinen maa. Toivottavasti en ole liian kova vastus. Toivotaan. Istutaan vielä hetkeksi. Ottelun alkuun on aikaa. Tiedättekö muuten, herra professori, että olen päättänyt kastaa sukellusveneeni golf-ykköseksi? Mitäs siihen sanotte? Golf-ykköseksi? Minä vastustan koko ajatusta. Sehän kuulostaa kummalliselta. Niinkö teistä? Minusta se on oikein hieno nimi. Ei, ei. Minusta professori von Palla sopii paremmin. Ei. Golf-ykköseksi? Sovitaan sitten niin, että mikäli te voitatte ottelun, saatte nimetä aluksenne aivan kuten haluatte. Mutta jos Alfred voittaa, te annatte aluksellenne minun nimeni. Mielenkiintoinen ehdotus. Hyvä on. Onko Alfredista minulle vastustus? Totta kai on. Professori, ethän sinäkään hyväksy sitä typerää nimeä, Alfred. Tehän sanoitte, ettei voitolla ole väliä. Tilanne on nyt toinen. Sinä voitat hänet kyllä. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Sinun vuorosi nyt. Rennosti vain, Alfred. Älä yhtään hermoa. Mikä hätän, Alfred? Mikään, kaikki on hyvin. Oho. Mikä lyönti. Hienoa, sinun pallosi lensi paljon kauemmaksi kuin herra Hoton pallo. Sinulla on mahdollisuutesi vielä. Oikein hyvä. Jatka samaan tahtiin. Hyvä. Voitto on vielä mahdollinen, vastustajasi ei ole ylivoimainen. Sehän hienoa. Tämä on nyt viimeinen reikä ja sinä olet häviöllä pisteen 118-119.
mitä minun pitää tehdä, professori? Ainoa mahdollisuutesi on lyödä viimeinen lyönti suoraan reikään. Silloin sinä voitat vielä vaikka hoto alittaisikin ihanne lyöntimäärän. Pitäisiköhän jo luovuttaa? Hyvä! Minä taidan muistaa. Ei se ole vuoren varmaa. Uskomatonta, yhdellä lyönnillä suoraan reikään. Jos nyt teen Börvin, minä voitan tämän vielä. Entäpäs jos me voitamme? Vene ristitään Golf ykköseksi siitä huolimatta. Mene sisään! Paljon kiitoksia, herra Hoto. Se viimeinen lyönti suoraan reikään oli Alfredilta loistava suoritus. Missä hän on? Hän meni harjoittelemaan hiekkaesteelle. Alfred Ressu on menettänyt sydämensä lopullisesti golfille. Täällä teidän luonanne, kukapa olisi uskonut.